Moikka vaan kaikille ja tervetuloa Suomen Tardikseen. Mun nimi on Mikko. Ensimmäisenä kysytte varmaan, mitä tämä kanava tulee sisältämään. No, tämä kanava on enimmäkseen Doctor Who-aiheinen, koska huomasin, että YouTubessa ei ole paljon suomalaisia, jotka tekee Doctor Who-videoita. Ja ajattelin, että mä voisin olla ensimmäinen. Mutta ensimmäisenä vastataan tärkeisiin kysymyksiin. Ja ensimmäinen tulee nyt. Elikkä kuka on mun lempitohtori? Mä sanon ainakin yhden. Ja se on Matt Smith. Itse asiassa Matt Smith oli ensimmäinen tohtori, kenet mä näin telkkarista 16 vuotta sitten. Ja mä olin heti silleen, että Matt Smith on hauska ja sillä on karismaa. Ja jotenkin vaan vaikutti enemmän sellaiselta. Toi on minun tohtori. Ja nyt mennään seuraavaan kysymykseen, joka on lempikumppani. No täällä on tietenkin Jenna Colemanin esittämä Clara Oswald. En tiedä. Jotenkin mä vaan tykkäsin Clarasta, vaikka Amy ja Rory oli mun tavallaan ensimmäiset. Mut jotenkin mä vaan tykkäsin Clarasta enemmän. Hän jotenkin sopi tohtorin kumppaniksi. Ja sitten kun hän jatkoi Peter Capaldin tultua, niin sekin oli hyvä. Ja sitten kun hän tavallaan kuoli siinä sarjassa, niin se oli sellainen, mikä sai mut itkemään. Ja saa melkein joka kerta, kun mä näen sen jakson. Mutta mennäänpä seuraavaan kysymykseen. Ai että, mikä on mun lempivihollinen Doctor Whossa? Tää onkin vaikea kysymys, koska niitä on niin paljon. On Dalekkeja ja on Cybermani tai kyberihmisiä vai mitä ne nyt. Eikä mä sano vaan Cybermaneja. Mut jos pitää ihan lemparin valita, niin
Kyllä mä sanoin itkevät enkelit, eli Weeping Angels. Ja ne on mun lempparit. Joo, että sellaista. No niin, siinä oli meillä pari kysymystä. Ja joihin saitte vastaukset. Mutta jos teille tulee lisää kysymyksiä tähän kanavaan liittyen, niin kertokaa kommenteissa. Ja muistakaa myös seurata tai tilata kanavaa. Ja painakaa tykkäystä. Niin me nähdään taas seuraavassa videossa. Kun lähdemme taas kohti seuraavaa videota. Tarnisin kyydissä. Mun nimi on Mikko. Ja se on nyt sitten Alonsi.